Savenvaluu oppitunti. Näin teet tyylikkäitä saviastioita. Ensimmäisessä vaiheessa on löydettävä sopivaa saviainesta, eli savea. Enpä oikein tiedä minkälainen on hyvää, mutta esimerkiksi tässä meillä on jonkin sortin savea. Se tuntuu olevan hieman savista. Sellaista massaa. Näin. Siitä voi muotoilla mitä haluaa. Ja se on oikein mukavan tuntuista. Löytyy luonnosta jostain. Ehkä isompia kiviä kannattaa poistella savimassasta. Siispä otamme savimassaa mukaamme. Seuraavaksi pyörittelemme savimassasta pallon. Ja otamme sopivasti myös vettä tuolta noin. Että savimassapallo on sopivan savinen. Hyvä savisuus on se, että se on pehmeä muokkailtavaksi, mutta kuitenkaan ei vellimäistä, että sitä voi pyöritellä tällaista palloa. Ja tavoitteena on nyt saada ulkomuoto suhteellisen hienoksi. Eli tässä pyrimme nyt tekemään vaikka jonkinlaista vähän ruukkurakennelmaa, jota voi tehdä vaikka näin. Pistää sormen sinne väliin. Silloin täältä rupeaa tämä murtumaan tämä sisärakenne. Ja voi aina välillä vähän vettä lisätä. Mutta varoa kuitenkin, ettei lisää liiaksi, ettei ole aivan velliä. No, siitähän tuli vähän velliä. Tulkoon. Ja näin. Tästä nyt tuli vähän vellimäinen ratkaisu. Silloin voi ottaa lisää saveakin, mutta nyt isompia kiviäkin voi poistella saven seasta, jos tuntee tarvetta. Joka tapauksessa savesta voi muokata näin esineen, ja tämän esineen sitten voi pistää kuivumaan aurinkoon muutamaksi päiväksi. Tällaisenaan suunnilleen. Kun savi on kuivannut muutaman päivän, siitä on tullut kova esine ja sitä voidaan vielä muokkailla. Erityisesti kaikki reunat, missä on vielä halkeamen näköisiä, niin voidaan hioa ja ulkomuotoakin voidaan hioa. Ja sisäreikää voidaan kaivertaa syvemmäksi tässä vaiheessa hyvin, koska savi ei enää ole pehmeää ja joustavaa ja muotoutuvaa. Siis tällainen kepilläkin saa hyvin vähän kaiverrettua sitä sisäseinää. Ja varsinkin jos on vettä, veden kanssa voi pyöristää saviesineen reunoja. Siis nyt meillä on vettä täällä vähän ja tämän kanssa voi pyöristellä hieman vielä reunoja, varsinkin pahempia kohtia. Nyt savi on sisältä kovaa, joten rakenne pysyy suunnilleen samana, mutta reunoja voi vielä hioa vähän tasaisemmiksi ja sisärakennetta voi vähän pyöristää ja suurentaa aukkoa, ruukun sisätilaa, jos haluaa. Ja muutenkin voi hioa reunan pehmeämmäksi ja pyöreämmäksi ja tasaisemmaksi. Esimerkiksi tällaisella hankausliikkeellä siitä tulee kovinkin pehmoinen reuna ja suuremmat epäpuhtaudet poistuvat, eli epämuodostumat.
Näin. Saadaan saviesineestä poltto valmis. Ennen polttoa kuitenkin on hyvä varmistaa, että saviesineessä on tasainen pohja, että se voi pistää jatkossa johonkin pohjaa vasten seisomaan. Ja ehkä jos haluaa, niin voi hieman koristella esinettä kuvioilla, jos tykkää kuvioista. Ne jäävät polton jälkeen esineeseen näkyviin. Noin. Siinä nyt on kuvio. Saviastioiden uunipisto on varsin helppoa ja astiat ovat jo kovia, niin helppo pistää uuniin. Ja viimeisenä iso. Ehkä sekin. No niin, nyt on puolisen tuntia ainakin saunattu ja varmaan on nämä valmiina täällä uunissa, nämä jutut. Tässä voisi tietenkin odotella, että ne koko kiuas kuivuu ja kylmenee ja sitten olisi helpompi ottaa pois, mutta kai ne voi ottaa näin nytkin, mutta siinä näkyy ensimmäinen. Ja otetaan toi rinkeli, toinen. Eli tässä ne nyt on esineitä. Tuolta näin otettu ja vähän niiden voisi antaa viilentyä ennen kuin kun esineet ovat muuttuneet saveksi, ne ovat kestäviä eivätkä enää veden vaikutuksesta muuta muotoaan. Niitä voi käyttää. Jos haluaa, niin niitä voi lasitella, mutta sitä ei onnistukaan enää ihan peruskiukaalla tekemään. Näin. Ruukkuun voi istuttaa vaikka kukaan.